on nyt tasan tarka vartija vaille yksi. Tervetuloa mukaan! Mun nimi on Ervin, taukojumpa tarjoilla liven taukojumpat kaksi kertaa päivässä aina 9:ltä vartija vaille yksi. Tänään tarjoilla tai chi tiistai kunniaksi tai chi perus semmoisen vähän kuin sovellettu kiinalaista voimistelu. Aloitetaan nyt sillä tavalla, että ota taas hyvää perusasento. Voi vähän ravistella ensiksi jalkoja. Sitten juuretaan ne jalat hyvin. Ne jalat hyvin maassa. Semmoisen tukeva asento. Vähän niin kuin joustaa taas. Joustetaan. Yes. Ja sitten aloitetaan tutukaavan mukaan se tyhjäkäyntiharjoitus. Eli annetaan ne kädet heilu suunnasta toisen ihan mukavalla tavalla. Noin minuutin verran lämmitellään kroppaa. Sitten voisi tehdä tarvittaessa silmät kiinni. Tai voit pitää ihan silmät auki. Ihan mitä tuntuu hyvältä. Eli toistuva liike. Erittäin rauhallisesti. Ja sitten voisi yrittää vähän suurentaa sitä liikota se katse mukaan, kun mennään taakse. Hyvä. Ainakin itsellä tuntuu, se on aina mukava aloittaa semmoisen hyvällä rennolla liikeellä tänäkin saada. No niin. Hyvä. Ja annetaan liike lopettaa itsestään. Eli ei tarvi itse jarruttaa. Vähän niin kuin tämä liike loppuu itsestään. Okei. Loissa. Sitten tehdään nyt aluksi niin vielä, ennen kuin aloitetaan se tai chi-sarja. Pyöritetään vähän ranteet auki. Pyöritetään ne auki. Ja sitten hierotetaan hyvin käsiä, mennä vähän kyykyysaamalle, hierotetaan hyvin käsiä. Yes! Mä oon täällä ulkona, tässä on noin pari astetta pakkasen puolella vielä, mutta hyvin tarkene. Mitäs teillä sisällä? Hyvä olo? Okei, nyt aloitetaan sillä tavalla. 5 liiken sarja harjoiteltiin aamupäivällä. Tehdään siellä, nyt lisätään 1 liike lopuksi. Yritän erittäin rauhallisesti viedä meitä liikeestä toiseen. Seuraakaa mukana, ei hätä, jos ei pääse heti mukaan. Hyppää sitä silloin, kun sä katsot ruutu, miltä näyttää, ja sitä teet mukaan. Me tehdään joka liike vähintään 10-15 kertaa putkeen. Okei, aloitetaan sillä tavalla taas hyvä perusasento. Jalat hyvin maassa, täällä polvet pienessä koukussa, taas lantio, ei pyly taakse. Eikä eteen keskiasennossa olaps viedään taakse. Leuka vähän rinta, se on hyvin ryhdikäs asento. Ryhdikäs, mutta rento. Sitten kädet vatsan päällä. Hengitään nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos. Rauhallisesti nenän kautta sisään. Suun kautta ulos. Nenän kautta sisään. Suun kautta ulos. Sisään. Ja ulos. Ja sisään. Ja ulos. Nyt kun heitetään sisään, suorista vähän polvia. Kun puhella ulos, pikkusen kyyky, semmosen 5 cm verran, vähän semmosen enemmän joustoliike sisään. Suoristaa ja ulos hengityksen vajotaan pikkusen alas. 3 vielä sisään. Ja ulos. 2 sisään. Ja ulos. Ja viimeinen sisähengityksellä.
vaio vähän alas uloshengityksellä ja kädet sivulle. Jatketaan saman tien perusliike. Nostetaan siitä kädet ylös suoraan eteenpäin. Löysit ranteet. Puhala ulos ja kädet laskevat. Mä näytän sivutais. Hengittää sisään eteen. Ja hengittää ulos. Taakse ja eteen. Ja eteen. Taakse. Eteen. Ja taakse. Eteen. Ja taakse. Ja loppu. Liike ei loppu, se jatkuu pehmeästi. Voi tarvittaessa laita silmät kiinni, 5 kertaa vielä eteen. Löysät ranteet alas ja taas. Eteen. Löysät ranteet alas ja taas. Eteen. Kaksi vielä eteen, rennosti, alas. Ja sitten viimeinen, eteen, ja alas. Nyt jatketaan rinnan avauksella, eteen, sitten sivulle, avarintaa, siellä eteen ja alas. Eli iso C-kirjain täällä, katso. Eteen, ylös, avaa ja takaa, palumatka samaa taakse. Edessä se näyttää tällä tavalla. Hengitää sisään. Ja alas. Loistavaa, hyvä. Sisään. Ja alas. Ja jos haluat tehostaa, ota enemmän. Polvet mukaan, vajo alas syvempää ja sitten nosta tarvittaessa vielä varpaille. Ja alas, vajo ja ylös, auki, alas, ylös, auki, alas, yky, 4 vielä. Ylös, avarinta, yhteen, alas, ylös, avarinta, yhteen, alas. Ja viimeisellä tehdään joustoa siellä ylhäällä. Täällä pysy ylhäällä 10 joustoa. 1, 2, 3, 4. Voi vähän mennä ylemmäksi. 5, 6, 7. Taas alas. 8, 9. 10 ja 1 alas. Sitten täällä oikea käsi menee sivulle. Paino siirto hetkellisesti oikealle jalalle ja rankan kierto täällä tavalla. Höp. Käsi menee alas ja toinen käsi vastakainen ja käsi lähtee. Keskiviivan ylitys rauhallisesti alas ja vaihto. Ja ihan rento hengitysrytmillä sisään ja puhalo ulos sisään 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 puhalo ulos. Ja kierto. Neljä vielä. Loistavaa. Ja viimeiset 2. 1. Ja viimeinen.
kaksi. No taas se vaihto tapahtuu tällä oikean kautta. Oikea käsi viedään alas, sitten ylös korkealle. Katso, ranteet on löysi, sieltä on pompusi. Mä kurkotan eteenpäin, samalla ukkovarvas vasen jalka tulee maahan, siellä on pompus, eli kyykyn kautta. Pomputus, niin kuin jos olisi palossa, pomputus alas ja otas toisella kädellä vastaan. Taas toinen, vastakainen käsi nouse. Ukkovarvas, tämä liike. Alas. Ylös. Alas. Ylös. Ja ota aluksi varaus, toi ukkovarvas maahan. Ja ulos hengitys. Sisään. Ja ulos. Sisään. Ja ulos. Kolme vielä sisään. Ja ulos. Kaksi. Ulos. Ja viimeinen. Kädet ylhäällä. Jalka ilmaan. Ja jatketaan. Otetaan vielä viisi, mutta nyt selkeästi jalka ilmaan. Kurkotaan. Hyvä. Ja kyykyn kautta. Kurkota. Ja kyyky. Nyt yritetään, että liike jatkuu, ei pysähty. Alas. Ja viimeiset kaksi. Yksi. Ja viimeinen. Jalat vierekään täällä. Nyt kädet kämmenet tulevat päällekään. Nousevat pään edellä ylös, siellä kääntö, pikurili johtaa ja avaa kotkan siipiä. Vajoa alas, vajoa ylös, käänny kotkan siipi kyykyn kautta. Ylös, ojena auki. Yes, ja sivulta se näytät tällä tavalla, täällä kädet ylös. Suoristaa, avaa ja kyyky, selkä pysyy suorana, ylös ja kyyky. Ja nyt otetaan se hengitysrytmi mukaan, hengittää sisään ja ulos ja sisään. Ja ulos. Ja jatkaa sisään. Ja ulos. Ja viimeinen. Sisään. Ja ulos. Lois. Nyt mennään aste vaikeampaa. Tää oli se perusseti, mitä aamullakin tehtiin. Nyt otetaan oikea käsi sivulle, vasen käsi eteen. Ja mä näytän se liike, se tapahtui niin, tää oikea käsi kämmen tuli kohta oman kasvoon. Tää tulee työntö eteenpäin, samalla siirtyy se vastakainen käsi taakse. Kasvo kohta työntö. Eli kun teet tätä rennoksi, näytä, siellä näkyy puolustuskuvioita. Se on mitä nyt haetaan. Eli tehdään yhdessä. Vasen käsi eteenpäin, oikea käsi sivuun. Ei ole väärin eikä oikea, niin kauankaan liikutaan yhdessä hengitysrytmillä. Hengitä sisään. Käsi kohta kasvaa. Puhalo ulos, työntö eteenpäin. Samalla toinen käsi siirtyy sivuun ja sisään. Ja työnnö. Sisään, työntä, sisään, työntä, sisään, työntä ja viimeinen sisään, työntä. Ja lopuksi otetaan vielä voimarengas, eli täällä on pari sekuntia aika kädet lähes yhteen, vähän pyöreä palero.
ja siellä hengittää 3 kertaa tosi syvään nenän kautta sisään, suun kautta ulos, nenän kautta sisään, suun kautta ulos ja viimeinen nenän kautta sisään, suun kautta ulos ja ravistele jalkoja, ravistele koko kroppa. Nyt jos on aikaa, jos on vielä into, tee se tyhjäkäyntiliike. Muuten mä kurka täällä kello, on nyt tasa kello 1. Kiitos taas tästä. Liven taukojumpat, tiistai taichi päivä on loppu.